Moi, mä oon Tero Toivanen, Ilonpuistokoulusta Espoosta. Erityisluokan opettaja, opetan autismin kirjon oppilaita. Ja itse asiassa luokkatasolla on tällä hetkellä 1-3, eli 1, 2 ja 3 seni mukaan. Itse asiassa koodaus on mun opetuksessa joka ainut päivä mukana. Sillä tavalla, että mä oon tehnyt mun oppilaille oppimispelejä. Jokaiselle omanlaisessa oppimispeli just niistä asioista, mitä haluan hänen oppivan. Ja olen huomannut, että ne mun oppilaat motivoituu kaikista parhaiten juuri näistä oppimispeleistä. Se on ollut tosi kiva huomata. Ja on myös hienoa, että jotkut mun oppilaista on oppinut itse koodaamaan ja tehneet jopa sitten oppimispelejä toisille oppilaille, mikä on aivan mahtavaa. Ja tietysti itse. No, se on tuonut sen, että se personoituu. Eli oppiminen voi tehdä oman oppimisalustansa juuri itseään varten sopivaksi. Se koskee niin minua kuin myös mun oppilaita. Mä voin auttaa heitä tai he voivat itse luoda omat oppimisympäristönsä. Odotin ehkä, että opettajat olisivat innostuneet vielä enemmän tästä jutusta, koska mun mielestä tämä on ihan mieletön juttu. Tosin ne opettajat, jotka on ollut esimerkiksi mun koodauskurssilla, niin on kyllä ollut positiivisesti yllättyneitä yleensä ja myös oppineet ja lähteneet sitten tekemään omien oppilaidensa kanssa. Itse asiassa on ollut tosi kiva ja sellaista koulutusta, missä on ollut sekä oppilaat että opettajat mukana.